What's up, guys? Today we're going to play Bigfoot with Emily55 and Majava. No niin, hyvä. Vittu vaan hyvä jäädä. Very epic kutske. Yes. Aikamoinen niinku tommonen pörinä. V12. Täs vehkäs. Lamborghini enkinen. Oh. Mai snipu. Mai pistol. Vittu mä joo sen nopee. Samoin juttu on tuolle viimeksi. Vittu sä työn. Niin. Tossa on drone battery vuotta sen. Mä haluun first aid kit, mä en viimeks saanut kuin yhden. Ja näköjään sen en saa tällä kertaa yhtään. Saat yhden mut. Niin, vittu. Eiku mä annan Tommin, oho. Siitä. Yks, no. Mitäs muuta? Eiku niitä ulkoa? Eiku täältä sai... Sieltä sai lihaa. Sieltä sai lisää lihaa. Tabletti. Sieltä saa jotain paskaa. No, me laitetaan nyt Bigfootia. Me pelataan niin. Bigfootia. Meidän pitää nyt löytää Bigfoot ja tappaa se ja tutkii tätä paikkaa ja sitten niinku mietitään niin. Tässä elämää ja miksi ollaan me ollaan pelattu yks tota tämmönen matsi ennen tätä. Joo ja kai... No kuulee Tommi kuolee. Kusi. Niin. Ei tosiaan kauheasti tiedä mitä tästä tulee tänään. Ei mitään hajoa, mä lähden tuonne leikin luo, koska siellä oli ne taas ja taas. Niin sieltä löytyy mulla ammu. Mm. Vittu mä juoksen nopee. Jumalauta! Siin menee vaan pari edellistä. Meni aika monta eikä päässyt siltikään. Mä otin gaspotille. Joo, mäkin jo viime matsissa otin gaspot. En tiedä mitä niillä tekee, mutta... Ai että first aid kit. Type branch. Jumalauta. Alko kaappi kello pitää. No niin, mullekin teki viimeksi. Mulla oli ihan helvetisti sitä. No mulla sitä ei oo 60 yhtä. Sieltä vähän ammua. No vittu nyt. Siitä. Mihinkähän se toi mikä onkaan 5.56 menee? En mä tiedä, mut tähän menee 7.62. No mä tähän keltaisen. Tää on vaan ku tämmönen lappu. Niin ja sit täällä on kans Peter, I'm going to that trap with rubies, you need some help, be careful. Löisin bensakan. Hei täällä on tää shotka, niin otan tämän näin. No niin Tommi. No niin. Misäs se on? Tossa. Tässä mikro vieressä. Näköjään. Saanko Tommi vähän ammoa siihen? Joo. Mitäs ammoa siihen? Mikä ammo siihen menee? 9mm. Oota mä katon, onks mun sitä tommoja. Ota vaikka ton no. Verran. No mulla on 5.56 mm vaan, ei ole. Täällä on joku lappu. Ei, tätä, Tomi tässä on, ota kuva. I'll look joo. For Monica in the treehouse. Missä on treehouse? Onks se... Siitä tosiaan. Find her. I'll look photogamia. In the treehouse, I need to find her. No. Juman kautta mä pelästän. Okei. Okay. Näittäis onkin vaan juosta nopsaan. Ehkä nyt mulla on kerrankin mahdollisuus päästä sitä karkuun. Jep. Tänne. Tähtäis. Vieräks kävi sinne missä meillä oli ennenkin, mut jos ei sitä nyt tuu vastaan, niin ei mene nyt turhaa sinne vaan. Joo. Hei nyt. Tos on mikä toi on? Mikä? Mitä sä oot? Tuut ihan koko ois töötänyt joku laiva. Me mentiin sit ziplinein ylös Tommi. Joo mä tuun sen. Mutta täs pääs suoraan tähän missä kämi oli viimeksi. Radio Tower. Kuka on saatana? Kaatu, joo sieltä taisi kaatu puu. Mä sain taas 5.56 mm. Mm. Oi, perre, mä luulin, että se tulee sieltä jo. Mä yritän tähän semmoset läpi. Mä pistän kämiin taas. Mä en tiedä, miksi me voidaan totakin taskulampumia täällä. No, nyt tos on läpi, jos on vähän miittiä. Mut tää on sen cave. Niinkö joo. Mä kyllä joo. Nyt luulis, täällä on luita ja kaikkea. Saattaa hyökkää. Mä pudotus en mene siitä. Otitko pallia etkottanut? En. Ootko tossa autossa jotain? Toi on varmaan mikä se hirveä ääni, Tommi. Mikä se kuulit? Poliisi. Tööttäys kuulit. Mitä tässä painaa? Mitä mä oon tossa painaa? En mä tiedä, oliks se tööttäys. Miks tätä vois mukaan tutkii? Aijaa. Mä tiiän.
Teillä sopii uusi pistooli, ottaako jollekin semmoinen? Minä en mä. Mähä teet? Mitä ammoa tähän menee? Siihen menee sitä 9 mm. Noniin, kämi piippas. Siellä se tömi menee. Nice. Tää on muuten 4K kämi. Näkyy tossa ylhäällä. Älä heiluta ehkä liikaa. Okei, nyt se tulee tänne päin. Mennään pois! Mennään tosta asemmaksi ja voi olla jotain mökki tääko. Joo. Että me vaan kokeillaan tätä asfaltia, että pitkitä ei välttämättä johon mihinkään. Mennään tosta sitten tottakai mennään sit sinne. No täällä on talo. Auto kans. Vihvi. Rove villake. Hän oli grillissä vihvi. Täällä on monta taloa, mä luuttaan nyt. Mä luuttaan punaisen. Tommi menee johonkin, mä menen punaisen. Night vision camera battery. No niin, piippas. Sulla tuli toi megafoni. Voi vittu. No, ui saatana. Vittu hyi helvet, mä pelästyin. Nyt piippas. Ai jaa. Nyt se otti piippas. Ton kämmisen kuvain. Hei! No niin, sinne no meni. Niin. Kämi meni. Jule oota. Ei sitä saa liittaa liikaa. Ei tästä voi ottaa kuvaa. Mitä siinä on? Siinä on jalanjälke. Siinä on jalanjälke. Niin vittu mä säikään tätä äsken, kun tohon puuhiski salaa. No joo. Ei helvetti. Eli se pölli meidän sit kävi ihan kokonaan. Tää pasko se. Vai. Oi jumalauta. Kuule kerro. Katotaan nyt mapista minne tää vie. No tonne päin. Mennään vaan tänne päin. Mennään vaan tänne. Koko ajan vahvimmista täpi. Mä en tiedä mitä noi totemit tekee, mut mä en tykkää. Sit tulee vaan mieleen Sea of Thieves, niin kun ne skullit pitää sen jäätävää suhina. Tuokin suhise. Ne saakeli mieleen osa, että tuli sinne meidän luo ja älä pisteli noit sinne. Niistä sai kyllä ihan hyvät. Ai no niin. No niin, Tommi. Mitä tapaa? Puukaatun pää. Otitko sä paljonkin tämän käsit? 20. Oho. Älä käytä medkit siihen tai... Älä vie. Sit kun oot menettänyt joku 4. Joo. Pillisi kat turpa kiinni. Ei tossa aita, en menekään. Joo, mä katoinkin. Tää tippuu kiviä päälle. Totta kai. Tää ei kyllä näytä hirveä turvallisesti. Tässä vois olla hyvä paikka kämillä. Niin vois. Siitä näkee aika hyvin. Aja alue. Campground löytyy. Oi! Anteeks sä nyt mitä mä oikein? Eh. Totemi, totemilla sä voit revaa sun kavereit Stonehengen kaa. No voi vittu. No niinpä tietysti. Tuo agentat signal flare. Okay. Tää, mulla ei mahdu enempää. Ui saatana, mennä tänne. Saatanan kaakat. Ai jaa. Te vaan meette jonnekin suuntaan ja sitten... Mä koitan mennä tätä tietä pitkin. Mä koitan mennä sinne, mutta muut tänne. Hei, Tommi kuva. Tommi kuva. Ei nyt tässä. Kuva jotain. Ei kun nyt kuva. Nyt ei kuulu mitään, kun nyt kuva. Kuva. Ei. Ei mitään kuulu, nyt otat kuvan. Noin. Mä en valolla. Onko se on monta, onko se mikä onkaan torni? On. On. Siellä oli se yksi kassakaappi kanssa. 7, 9, 6, 2. Kato meni! Jumalauta. Oi! Oi! Nyt joku ottaa tämä. M4, minä. Joo. Ota ne kaikki ammot jo siitä. Ah, oliks se ammo? Onhan vitusta. Joo, mulla on tätä ihan saakelista tätä 5 pi. Mä ekuippaan tän aseen kyllä. Mä kuulin koira ääni. Koira. Susi. Toi oli kyllä joku hitu. Peura! Hei, Tommi, pystyks tästä ottaa? Tästä kuva. Tässä on. No niin. Niin. Nice. Mikä valo täällä? Onks joku pöytä? Ei, kyllä se on varmaan zipline. Eikö se on vaan pöytä? Jaa. No kyllä jotkut. Täällä oli pistooli vähän ammoa. Mä oon peura. Ei! Se oli minä. Mitä? Joku huutaa tästä. Pojat! Niin, sitä minä. Tommi se fladekuni. Joo. Ai saatana. Ei se osunut siihen. Ei, Tommi! No kun se ei pysähtynyt. Ottakaa signal flare. Ai.
Mitä helvettiä? Silloin kun se olisi tunnettu. Nyt takas Watch Towerille. Kyllä. Mun sydän tykyttää. Saatana. Siis tuun karhu. Ei kauan. No joo, se on kauan, karhu ei kauan. No sitä mä just sanoin. Jos laitaa, tulee! No niin, Watch Towerin! Vittu, enpä juokse tarpeeksi kovaa. Au. Se tulee sinne, sinne! Mikä chippaa, niin chippaa. Mä kuolen, ei kuolekaan. Mä menin chippaan. Vittu, mä en tiedä, missä se on! Se on siin... No joo, mä tiedän nyt! Vittu. Onks sulla Tommi tätä ammoa, tätä... Oota, mä katon. Vittu, mä painan täpiä. Niin, sitä just. No täpi on kyllä miksi se on Iissä se inventori? Mä just täyvän. Niin. I on niin huono nappi. Mitä? Pojat! Mikä sä oot täällä? Ei! Mä tipuin siplon, voi vittu! Kuoliks tää? En, mutta kuolen! Smut. Se nappas mut. No niin, mulla, nyt mä maas. Mulla on signal flare. Helvettiin siitä! Ei se tappaa mut! Mä tuun takas. Mä kuolin! Hei, meillä on nyt tikku, me voidaan ehkä revaa sut. Tää semmonen pää, mikä kallo paska onkaan. Ei, mut mä kuolin. Se nosti mut, kun mä olin simmattiin downissa. Ja sit se veti mut kuoleaks. Mitä ne tikkujen kautta ne kullipaskujen kautta pystyisi tekemään? No, katso, mitä sun inventorissa on, siellä lukee. Niin mulla ole semmonen. Mulla oli, en tiedä mihin ne menee. Mä voin sertsaa. Nyt toi tää... Ei, meni se tulee. Tomi, Lare, niin kun... Noniin. Totem. Ei toi ampuminen silleen enää on. Vitun. Täpi. Ai joo, nyt se pitää vaihtaa. Mä vain kokeen, että täpi. Se tulee! Vittu! Mulla on ehkä uus flare vielä. No rest in peace, minä siinä on mun kuollut ruumis. Juman kautta, kun näyttää surulliselta. Perkele! Tai mitäkin, ehkä me voidaan tehdä sulle vielä jotain. En minä tiedä, no joo. Ei se muuten mitään järkeä, kun mun sulle pyytänyt enää tekee mitään. No niin, voi ii vittu. Kannattaa päästä mut irti, koska... En mä voi! Tommi ottaa mut peräs. Mä oon siellä jossain se ruum... No. En mä tiedä. No ottakaa nyt tän kanssa, no niin, Emeli otti. No, katoinko mä YouTubesta, kun tutorialit autori vaan... Joo, no katot! Ja mitä ton pääkallon kai pitää pitää tekee? Mun kaikki tavarat? No etkö, se mun sulla ainakin, mä katsoin sua, niin sulla on kaikki sun tavarat vielä. How to revive dead players, siellä on joku paikka, mihin sun pitää mennä, oota nyt mä katon. Missä se on? Stonehenge. Mikä on se ja missä se on? En mä tiedä. Kivi. Joku kivi ja paska. Mä haluan eka sen meidän vaunulle turvaa. Sun pitää, teidän pitää löytää 4 totemia. Jaa. 4. No ei se nyt niin paha homma. No on sen aika paha homma. Niin, no se vie ihan saiklista aikaa. Pitääks me... Nei, me ei oo pakko aloittaa, koska se on teidän päätös, kerätääks me. Koska mä oon kuvallin, mä en päästä. Mä voin kyllä kerätä. Vaikka mä olisin voinut päästä takaisin ja zipline. No niin, mut... Mä... No, mitä vittua, Tomi, katso. Mitähän vittu? No antaa olla noin. Ihan hienoa siinä on. Tän. Emeli, kun sä sanoit, että sä kuolet, niin mä luulin, että sä oot niinku seuraavasta kuolet, niin mä olisin silleen, että joo. No ei, mulla on vielä 56 helttiä. No joo, no mulla ei. En mä olisin voinut oikeesti ihan selvitäkin ihan hyvin siitä. No joo, no mut en mä voinut sitä tietää sinne. Mä lähden tänne päin. Riskirasin itteni. Hetkien tässä semmonen. Hyvä. Ai mitä löysikö sitä toteemmin taas? Joo, mä löysin yhden. Ii saatana, vittu se tulee tänne, mä en tiedä mitä mä teen. Okei, kyllä mä ehkä yhden kerran hiilaa. 86. En mä muuten pysy elossa. Ja pimeää tulee. No vittu tottakai, ja täällä on tämmönen vastoveri taas, vittu jes. Kiitos. Mä ehkä kuulen semmoset toteemmin. Mä kuulen kans, tossa no niin.
Mä sain. Ne, täällä on kohta, mit pitää ottaa kuva. No totta, vitus. Mäkin otin kuvan. Okei, okay, elikkä nyt, Tommi, pitäisikö nyt takas, molempia takas sinne vaunulla? Joo. Ja sit kattoo se tutoriaali. Joo, mäkin. Tommi, valo pois! Ai saatana! Flare! Ai vittu, no kun en mä tiedä missä se on. Nyt. Ai saatana! Tommi tuu ulos talosta ammusta. Noin. Sieltä se tulee. Taas! Vittu mikä äijä! Jätä nyt rauhaa hetkeksi. Vittu mä kuolen. Ei sit. Mä kuolen. Mä nyt vaadin mun mehti. Voitko nyt hetkeksi? Joo. Koitaan mennä sneakistä sinne paikkaan, mutta mitään. Ai se revauspaikka. Joo. No mut te tarvitte mun ruumiin siihen. Niin. Ei ottaa mun ruumis mukaan. Mä ajattelin, että teemme joo. No me ottiin äsken tosiaan vähän paskaa saanut mitenkään otettu. No, mä tarvitsen jostain uuden medkitin. No mun ruumis on 3, ottakaa molemmat 1. Okay. Mulla on ihan hyvä tuo. No sit Eemeli. Mulla ei. No niin. Miten mä oon yhtäkkiä tolleen taas? No mä vähän niinku pistänyt vähän paremmin. Joo, no ruumis. Sä et vois sit sprinttaa, et... No, ei sillä niin väliä. Annetaan me johdata. Niin, sit kun on... Mä tiputan vaan sut ja lähden juokse. Niin, mä vittu nyt juokse, kun mä voin. Se pitäis olla ihan just tässä. Mitäköhän... Onnakohan Julia 100 HP vai mitä? En mä tii. Musta et päivällä se ei hyökkää niin kauan. Vittu kun Tomi odottaa vähän, kun mä en näe mihin sä menit. No, kato mahti. Mä koitan etsiä sitä. Vaikka. Jossain tässä. No niin. Nyt mä tiedän missä on, niin tää on nyt edistetty. No niin, heitänkö mä Julle nyt tähän vai? No keskelle joo. No niin sit skulli. Missä mun skulli on? No ne. Herätys! Joku tietty päiväaika tai jotain. Ei oo. No niin. Joo, semmonen. Vittu mikä pöly. Ei mun... Onks... Ei ku hetkinen. No. Missä mun inventori tossa? Onks mun... On mulla mun machine gun. Ai no. Että.